Tässä on minipussu Livia. Noin. Ja Labradorinnoutaja Hilla. Noin. Nyt me lähdetään Livian kanssa menemään tää ramppi. Ja mennään tuonne agility-putkeen, jonka jälkeen me tehdään vähän pari temppua. No niin Livia, tule. Alas. Livia. Livia putki. Putki. Hienoa, hyvä. Livia tän. Livia, älä mene takaisin. Pyörähä. Hyvä. No. Pyörähä. Hyvä. Noin. Livia istuu. Livia istuu. Istuu. Istu kunnolla. Hyvä, noin.